Ja moi, moi Paige ja tervetuloa mun ensimmäisen spessun pariin. Tässä spessussa me ollaan menossa Normaaliin. Mä saan ostaa 20 ihan mitä vaan, mitä mä en oo maistanut. Ja mulla on 10 minuuttia aikaa tehdä ostokset. Tuolla on ne. Aika alkaa. N-yhteys nyt. Okei. Etsitään mahdollisimman paljon tuotteita, mitä mä en oo maistanut. Ja meillä on sitten se 10 minuuttia aikaa. Ei sille mitään hirveän paljon aikaa. Ja tästä tuli ekana jotakin tällaisia. En oo maistanut, niin laitetaan pussiin. Otetaan tällaisia nuudeleita. En oo ikinä maistanut tällaisia nuudeleita. Otetaan koriin. Näin. Ja nyt löydettiin tällaisia chochole, tällaisia jota en oo maistanut, jotakin karkkeja, mutta joo, laitetaan koriin. Sitten löytyy tällaisia. En oo ikinä maistanut jotakin tällaisia renkaita. Nää on tällaisia, joo. Laitetaan koriin. Ja nyt löytyy tällainen sininen juoma, jota mä en oo ikinä maistanut. Siis tää on ihan jotakin randomia. Laitetaan koriin. Mitä tää on? Tästä löytyy jotakin todella chillistä. Tää on 16 ikäraja. No, otetaan sille. Ja enää meillä on minuutti aikaa, niin mä voin ottaa vaikka tällaisen ja sitten tai sitten joo, yhdessä tällaisen ja kori. Ja vielä tällaisen. Joo. Eli onks nyt 10? Yes. Onks sun siellä 10 senttiä? Äiti! Ja nyt ollaan saatu tuotteet kassiin ja nyt mennään autolle ja sen jälkeen kotiin ja maistellaan näitä kaikkia mitä mulla on. Mä otin mun pikkuveljet mukaan maistelemaan. Tässä on Thomas ja tässä on Noah. Ja me arvostellaan nämä kaikki herkut, mitä mulla on tässä kassissa. 1–5 ja pidemmittä puhetta lähdetään maistelemaan. Ja ensimmäisenä aloitetaan pienimmästä, eli siis tällainen Nerds Grapes Strawberry. Nämä on tällaisia palluroita ehkä, jos äänestää. Ja boom! Nyt tää on jaettu. Otetaan vaikka molempia 2. 1, 2 ja sitten vielä toisia. Noin. Onko sekin? Noin. No niin. Onks nyt ready? On. Sitten maistetaan. Onks aika kipsakka? 5/5. 3/5. 4/5. Ja sitten löytyy mun pussissa tällaisia Lelibon Sour Patch Kids. Täällä on erilaisia makuja. Täällä on vihreää, punaista, keltaista, oranssia ja mitä muuta. Mutta tosta mä repäsen noin.
Sitten annetaan vaikka kaikille 2. Voi ottaa tuossa salmiakin, jos se tykkää. Joo. Sitten nuolle. Ja sitten tomattoille. Joo. 1 enää. Maistetaan vaikka 1. Eikö? No maistetaan salmiakin. Okei. No ei maista. Tääkin on vähän fyysistä. Mä annan pisteitä 4/5. No totta kai kun tää on salmiakki, niin 5/5. Mä sanon 4,5/5. Sitten maistetaan toinen. Katoppa no, mikä sua korvas. No niin, seuraava. Tällainen chochole. Tällainen. Jotakin tällaisia sour fleas channel. Painter. Tällaisia. Joka värjää kielen. Jotakin karkkeja. Vihreitä karkkeja. Otetaan Aika kirkkaa Kalle. tälleen. Ja sitten vielä tällä. Okei. Maistetaan NY tehnyt. Mä maalaan mun kieltä. Kaksi ja puoli kautta 5. 0/5. No 3,5/5. Ja värjäskö teidän kielet? Joo. Värjäs. Sitten meillä oli tällaisia cheetoseja. Jotakin crunchy cheetoseja. Joo. Jossa on jotakin kiinan kieltä, mutta joo. Kumaukselle toi. Mulle tää. Ja sitten tuolle. Oho, tää on liian pieni. Laitetaan tuolle. Okei. Ei vielä! No, ihan sama. Ja nyt arvostelu. Mites olis? No mä sanon 3/5. 5/5. 6/5. Ok. Ja nyt olisi juomavuoro. Joo, tää oli tää Calypso Ocean Blue Lemonade. En tiedä, että mikä on. Mutta otin sieltä normaalista ihan randomina. Mä vaan mietin, että jos tulisi jollekin jano, niin sitten voi ottaa. Tuo on oikeesti sinistä. Otetaan vaikka tulee. Tuo on oikeesti sinistä. Omaksellekin. Ja sitten juolle. Ja maistetaan tehnyt. Älä olla makeeta. Kyllä makeeta. 1,5/5. 2,5/5. 2/5. Joo, tää ei mene jatkoon. Ja sitten olisi tällaisia Turkin pippuri, tällaisia rinkuloita. Joo. Ja kaikille tulee sitten hedelmät. Otetaan vaikka kaikille tällainen. Sitten tällainen ja tällainen. Kaikille tuli täällä kun menee tää pois, no niin maistetaan NYT nyt. Kiva kirjoittaa. Ihan kiva kirjoittaa. Mä sanoisin, että 3,5. Ehkä tää on loppunut ollut. Tuonne katsoin. Miten sama? 4,5/5. Okay. Ja nyt tuli jotakin tulistakin tosta noista renkaista. Mä sanoisin, että sitäkin 4/5, koska toi oli ihan hauska. Että tuli tollanen. Entä Thomas? No ei tää kyllä mitään kauhean tulistaa, mutta 4,5/5. Entä Noa? Se ei tykännyt. 1/5. Okei. Okay.
Ja nyt me maistellaan tällaisia nuudeleita, tällaisia, mitä mä esittelin täällä, tai siellä kaupassa. Ja näiltä ne näyttää siellä oikeesti. Mut joo, maistetaan. Sanokaa jos on. Ai onks kuumaa, okei. Hyviä, mutta tulista. Joo, Hyviä on. ne on vähän tulisia. Mä tykkään. Niin mäkin. Vaikka tuntuu korvissa. Ei tässä mitään wasapia ole. Ei. Ja arvostelut. Ja mun mielestä tää oli 3,5/5. 5/5. Hyvä. 2/5. Ok. Ja nyt me maistellaan näitä viimeisiä tulisia pähkinöitä. Ja täältä pussista löytyy jotakin. En tiedä vielä, että mitä. Sä otit jo tarvitse. Thomas, pystytkö sä auttaa? Ja tässä on nämä pähkinät. Tässä on helpoin ja täällä on vaikein. What the flip? Eli siis tässä on helpoin ja tässä on vaikein. Ja nyt mä annan yhden Tomakselle, yhden minulle, yhden Noalle. Ensimmäisenä maistetaan nämä helpoimmat. Ja alkaa N-Y-T nyt. Tää on pelkkä pähkinä. Mitä vitsiä? Onks tää skämmi? Et syö! Onks tää joku skämmi? No, seuraava. Kakkonen. Seuraavaan. Kakkonen. Tollanen. Ja sitten tollanen. Ja alkaa N-Y-T nyt. Kyllä tää on tulisempi kuin se äsken. Vähän. Kyllä sen huomaa, mutta ei Okei, näytä. että ei oo. Ja seuraavaksi tämä ja Kolmanneksi tulisin. tämä. Ei jumala. Ja maistetaan N-Y-T. Tää on niin paha. Ei tää ole niin paha. Ei oo niin paha. Tää tulisi mua jännittää. Paitsi että tää loppu. Tää tulisempi. No, Sitten laitan maidon vimpaan. Älä anna Noalle sitä isoita. ja N-Y-T. Tuo pieni. Okei, no tää on jo tulinen. Mitä? Sit vikaa. Mä ei enää jaksanut tulla mukaan, mutta minä ja Thomas niin maistetaan vielä tätä viimeistä. Me saatiin jostain syystä toi toiseksi tuli sinne syötyä. Eli siis enää 5. Tuli 5 ja tuli siinä porras. Ja Toi voi sensuroida sitten. tulee Toi äsken oli paha. tulee ja maistetaan N-Y-T. Nyt.
plus 16 perää. Joo. Mitä sä oot tehnyt meille? Ei jumala. Ja nyt on arvosteluiden paikka. Kaikki mun mielestä pähkinät kokonaisuudessaan oli 1,5/5. No joo, ihan sika tulisi jo ainakin. 2/5. 0/5. Ja Tomas syö vieläkin noita tai jos oli juo maitoa. Mä en enää, mutta joo. Siinä se taisi olla tää spessuvideo. Muistakaa tykkää, tilata ja kommentoida minkä spessun tai videon te seuraavaksi haluatte. Mutta pidemmittä puhetta se olisi. Moikka!